Oikein loistavaa maanantaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Futisuutis-videon pariin. Jos haluatte lisää jalkapallosisältöä, niin nyt jos koskaan on aika tilata se kanava. Tosiaan tänään ihan perinteinen Futisuutis-video. Tänään mä tuun muun muassa antamaan oman mielipiteeni tähän lauantaina pelattuun El Clasicoon eli Barsan ja Realin väliseen otteluun. Jos oikein paljon haluatte, niin huomenna saattaa tulla uusi FIFA 21. Video, joten sitä odotellessa. Mutta ensimmäinen uutinen, mitä meillä täällä on, liittyy Cristiano Ronaldoon. Nimittäin tosiaan Juventuksen valmentaja Andrea Pirlo on nyt ilmeisesti kiistänyt, että Ronaldo ei ole vielä saanut mitään toista positiivista tulosta koronatesteistä. Eli tosiaan torstaina monet lehdet uutisoi, että Ronaldo on saanut jo toisen positiivisen koronatestituloksen ja näin ollen ei pysty pelaamaan tuossa keskiviikon Barça-Juve-ottelussa. Mutta Andrea Pirlo kiisti, että Ronaldo oli vasta lauantaina näissä testeissä ja vielä ei ole tulosta saatavilla. Eli se ei ole vielä täysin mahdotonta, ettemmekö näkisi Cristiano Ronaldoa ja Lionel Messiä samalla kentällä keskiviikkona. Se on hyvin epätodennäköistä edelleen, mutta ilmeisesti UEFalla saattaa olla tämmönen lisäsääntö, että jos tavallaan koronapotilas on täysin oireeton, niin kuin Ronaldo ilmeisesti on ollut, niin kuin kaikista noista Instagram-postauksistakin huomaa, hän on ollut täysin oireeton, niin täysin oireeton potilas saa, oliko se 24 tuntia ennen tavallaan, vai oliko se 48 tuntia vai 24 tuntia ennen itse matsia negatiivisen testituloksen, näin ollen hän voisi pelata. Eli nyt toivotaan, että näiden kahden suurlegendan tavallaan kohtaaminen ei pitkity sinne joulukuulle, vaan toivotaan, että me saatais se vielä tällä viikolla nähdä. Se on hyvin epätodennäköistä edelleen, mutta ei aivan täysin mahdotonta. Sitten, mulla on lisää uutisia, mutta nyt tähän vaiheessa, tai tähän väliin, mä sanon tän uutisen vielä. Barcelonan Philippe Coutinho on loukkaantunut. Selvästi sai jonkinnäköisen lihasvamman vasempaan jalkaansa tuossa El Clasico-ottelussa. Mä en vielä paljasta sen enempää tuosta El Clasico-ottelusta, siihen mennään hetken kuluttua. Coutinhosta ei tiedetä, kuinka kauan hän tulee olemaan sivussa, mutta tälleen Barça-fanin kannalta tää on kyllä tosi suuri tavallaan. Tai sanoisinko, että se ei missään nimessä kiva juttu. Coutinho on pelannut todella hyvin alkukauden. Ja mä ehdottomasti katselin Coutinhon pelejä viime kaudella Bayerissa, niin tuli semmoinen olo, että hei, tästä voisi todella olla meille hyötyä. Ja siitä on tähän mennessä ollut. Toivotaan, että paranee mahdollisimman pian, että saamme nähdä tämän prassitaitorin pelin tekemistä Barsassa mahdollisimman nopeasti. No sitten me katsotaan vähän näitä viikonlopun matseja. Vaikka mitä tapahtui, heti ekana mä haluan sanoa pienen ennätyksen, nimittäin hollantilainen Ajax tosiaan pisti vähän pörinäksi, eli voitti 13-0 tää joukkue, kenet se voitti, tää oli VVVV Venlo nimisen joukkueen vieraskentällä, semmonen ihan kevyt, muun muassa Lassina Traore teki 5 maalia. Mä en oikein tiedä, mitä tässä ottelussa lopulta tapahtui, että homma meni näin. Ajaksilla 45 vetoa, 23 maalia kohti 13 maalia. Tää on jonkinnäköinen maailmanennätys varmaan ja myöskin Eredivisien ennätys, koskaan ei ole. Ja tää on sinänsä kyllä ehdottomasti vähän huonoakin mainosta Eredivisielle ja koko Hollannin jalkapallolle siinä mielessä, että tää tuo vähän silleen liian ylivoimaisen kuvan Ajaksista. Sitten muutama valioliigapeli. Leeds voitti Aston Villan 3-0 ja se on kyllä musta siisti juttu siinä mielessä, että
Jotenkin mä toivon, että Leeds tavallaan menestyy. West Hamin ja Manchester Cityn kohtaminen päättyi 1-1. Manchester Unitedin Chelseain kohtaminen 0-0. Liverpool voitti Sheffield Unitedin 2-1. Southampton katkaisi Evertonin tappioittoman putken voittamalla tämän 2-0. Ja Leicester City voitti Arsenalin vieraissa 1-0. No sitten mulle kommentoitiin, että miksi mä käyn ikinä Bundesliigaa. No mä käyn nopeasti pari ottelua. Dortmund voitti Schalken 3-0. Akanjin, Haalandian ja Hummelsin maaleilla. Ja Bayern München murskasi Frankfurtin kotonaan 5-0. Lewandowski iski hattutempun. Sitten La Ligaan, ja La Ligasta yksi peli ennen El Clasicoa, ja se on Atletico Madridin ja Real Betisin kohtaaminen, jossa Madrid voitti siis 2-0. Llorente ja Suárez maalintekijöinä. Suárez tosiaan onko se nyt tehnyt 4 maalia. Ja tulee vähän semmoinen olo, että me päästettiin tää äijä ilmatteeksi menemään. Miksi? Mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä. No nyt me pääsemme siihen kauan odotettuun. Mun mielipide El Clasicosta. Tää on aiheuttanut todella paljon ristiriitaisia mielipiteitä ylipäätänsä neutraaleissa faneissa. Tää on aiheuttanut todella paljon ristiriitaisia mielipiteitä tuomareissa. Monet tuomarit on ottanut kantaa tähän matsiin. Ja ennen kuin te rupeatte haukkuun, että mä selittelen, tai ennen kuin te rupeatte jotain, niin mä sanon vaan, että mun mielestä Real Madrid ansaitsi voiton. Ja tää voi olla nyt, koska kaikki tietää, että mä oon Barça-fani, mä oon todella suuri Barça-fani. Mä yritän nyt käydä tämän pelin läpi niin, että mä tavallaan olisin silleen neutraalisti, enkä tavallaan pitäisi tavallaan näitä punasinilaseja päässä. Koska välillä semmoinen puhe on niinku, välillä täytyy vaan olla realisti. Eli, no miten matsi lähti käyntiin? Sehän lähti Barsalta aivan katastrofaalimaisesti. Benzema syötti Valverdelle, joka pisti heti 1-0. No me reagoitiin, ja aina kun mä puhun meistä, mä puhun Barsasta. Me reagoitiin tähän todella hyvin. Siis todella hyvin. Messi pistää Alpan läpi, Alpa syöttää Ansu Fatille ja näin 1-1. Ansu Fatista kaikkien aikojen nuorin maalintekijä El Clasicossa. Isot aplodit tähän vaiheeseen ja peli lähti ton jälkeen rullaamaan tosi hyvin. Messi pelasi varsinkin ekan puolen tosi hyvin. Sai paljon palloja, ohitti leikiten Ramosit, Casemirot sun muut. Oli muutama paikka, mistä olisi ehdottomasti pitänyt vapaari Barsalle antaa, mutta ei annettu. Ja niin kuin mä sanoin, mä puhun nyt neutraalisti. Kun mä sanon, että oli muutama paikka, mistä olisi pitänyt vapari antaa, niin mä myös tarkoitan sitä. Että ei ole vaan sitä, että olisi pitänyt olla vapareita. Ei, tää on vaan silleen, että olisi pitänyt antaa. Ja Barsalta hyvä ekapuolelka. Hallitsi palloa, olisi voinut viimeistellä pelin. Messillä oli pari paikkaa, ylipäätänsä Barsalla oli paikkoja. Ensimmäisen puolen alussa Coutinholla oli todella hyvä paikka pistää 2-1. Barsa olisi voinut pistää 2-1, 3-1 ja ehkä jopa 4-1. Mutta me ei tehty sitä. Ja se oli meidän oma moka. Ja näinpä 60 minuutin kohdalla kaikki näemme, kuinka eräs Ramos-pelaaja yhtäkkiä hyppää 3 metriä rangaistusalueella niinku melkoinen syöksy, ja näin ollen siitä tulee sitten pienten VAR-katsomisten jälkeen rangaistuspotku. Joo, oli siinä rike. En mä sano, etteikö Lenglet tai Longley olisi ottanut Ramosia paidasta. Kaikki me nähtiin se, totta kai uusinnoista näkee sen, totta kai se piti Ramosia paidasta. Vähän Ramosin hyppy sen jälkeen. On kirjaimisesti varmaan 2 metriä ohi Lengleistä. Se oli niinku, mikä se oli? Ja vähän se, että jos sä annat noin helposta rikkeestä, koska rike siinä oli, mä en sitä kiistä. Jos sä annat noin helposta rikkeestä rangaistuspotkun, niin sun olisi pitänyt kyllä antaa monta kertaa Messin kaatamisista vapari Barsalle. Joten tavallaan se linja ei ollut yhtenäinen. Eli jos sä annat tosta rankkarin, mä hyväksyn sen, mut sit sun myös pitää antaa tietyistä jutuista myös Barsalle vapareita. Jos Barsan pelaaja kaadetaan rankkarialueella, sun pitää antaa myös siitä vapari.
tai siis rankkari. Tai jos rankkari ulkopuolella, niin vapari. Näin ollen tämä oli väärä tuomio, koska linja ei pysynyt. Mä en sano, etteikö tässä olisi ollut rikettä, mutta samanlaisia rikkeitä ei katsottu läpi peli. Se oli niinku se virhe. Mutta edelleen mä sanon, että Real Madrid ansaitsi voitoja. Miksi mä näin sanon, on se, että Ramos tyylikkäästi pisti kahteen yhteen rangaistuspotkulta, ja tämän jälkeen Barça nukahti. Tämän jälkeen Real otti tavallaan hallinnan pelistä, vaikka Barça nyt olikin se pallohallinta. Mutta Barça ei saanut mitään aikaan. Ei mitään aikaa. Real teki vielä Luka Modric 90 minuutin kohdalla maalas numerot 3-1, ja näin ollen Real Madrid täysin ansaitusti voitti ottelun. Koska jos Barça olisi halunnut voittaa, niiden olisi pitänyt jotenkin vastata tähän Ramosin rankkariin. Mutta me ei tehty mitään. Ei yhtään mitään. Näin ollen Real Madrid ansaitsi voiton, enkä mä voi olla suolainen tästä oikeastaan millään tavalla. Muuta kuin toi rankkari. Ja edelleen mä sanon, että siinä oli rike. Longley rikko Ramosia. Tää oli niinku selvä. Mutta samanlaisia rikkeitä oli myös Real Madridilla. Samanlaisia rikkeitä on joka pelissä. Rikkeitä, jotka edelleen nämä on rikkeitä, mutta näitä käytännössä koskaan ei katota. Käytännössä koskaan näistä ei tuu rankkaria. Mutta nyt tuli. Mä en sano, että se olisi väärin, mutta muuten myös samat tilanteet pitäisi katsoa niinku vähän monipuolisemmin. Tää on niinku se ongelma tässä. Monet tuomarit onkin tästä tavallaan jälkeenpäin sanoneet, että et itse en olisi antanut tästä rankkaria. Et suurin osa näyttäisi olevan vähän sen puolella, että helposti se tuli. Mutta jos me otetaan joku linja, että tänään annetaan helposti rikkeitä, se pitäisi pysyä koko pelin. Mutta joka tapauksessa Real voitti ja ansaitusti. That's it. Huomenna uusi video, nähdään sen parissa. Toivottavasti piditte tästä. Toivottavasti viikko lähtee teillä hyvin käyntiin. Ja ei mitään. Kertokaa omat mielipiteet tuosta klassikosta tonne alas. Pilkku vai ei? Kertokaa tonne alas. Nyt se on mun puolesta. Moi.